Nyt yksi sellainen pien varoituksen sana. Mä menin Hölmöksissäni, kun on olemassa se Pacific Rim, se tosi hyvä leffasarja, missä on niitä örkkejä, isoja örkkejä ja sitten isoja robotteja, vai miksi niitä sanotaan, niitä jeegereitä. Niin sitten tuolla YouTubessa oli joku vuokrattavana joku sellainen Atlantic Rim elokuva. No mä ajattelin, että tää liittyy varmaan jotenkin tähän siihen hyvään leffasarjaan. Mutta ei todellakaan, tai siis toivon mukaan ei. Se Atlantic Rim elokuva oikeesti huonoin elokuva pitkään aikaan, minkä mä oon nähnyt. Tai siis se oli jotenkin niin jäätävä. Niitä monsterikohtauksia, ne oli sellainen niinku, ja jossain sekunneissa pystyi laskemaan. Paljon niihin oli käytetty niinku rahaa ja aikaa. Niitä oli tosi vähän siinä leffassa. Sitten ne robotit oli tosi käppäsiä. Sitten se leffan juoni oli jotenkin niinku ihan älyttömän huono. Lavasteet ihan jotain niinku hirveetä käppää, siis niin kuraisesti tehty. Ja näyttelijät, ne oli ihan todella huonoja. Siinä leffassa ei ollut oikeasti mitään hyvää. Et musta tuntuu, että tosta ei voi tulla edes sellaista kulttipätkää siinä mielessä, että jotkut huonosti tehdyt elokuvat, niistä tulee sellaisia kulttielokuvia sitten jälkeenpäin, kun on niin huonoja. Mutta kun toi oli sellainen huonolla tavalla huono, että siinä oli niinku kuitenkin yritystä, mutta sitten kaikki siinä yrittämisessä oli mennyt niinku pieleen. Joo, no joo. Mutta siis mä olisin toivonut, että mä olisin kattonut jonkun sellaisen, että se olisi liittynyt siihen Pacific Rim elokuvasarjaan, mutta ei todellakaan. Ja siinä meni nyt no ei se mitä 3,99 se maksoi se vuokraaminen. Mutta oikeesti varoituksen sana, älkää nyt menkö vuokraa. No, mä laitan kuitenkin, koitan laittaa linkin tuohon niin videon tietopalkkiin. Jos haluatte käydä katsoa trailerin siitä leffasta. Mut älkää nyt menkö ihmeessä katsoa sitä leffaa. Jos nyt kuitenkin menette katsoa sen leffan, niin älkää nyt sit mulle valittako, koska mä oon nyt varoittanut, että se ole oikeesti, se on ihan paska se leffa. Anteeksi kiroilu, mutta jopa suututti, kun meni tollasen sillä heikolla hetkellä ottamaan vuokraan. Et siellä olisi ollut muitakin hyviä leffoja. Mä voin tehdä näistä YouTube-leffoista tällaisia lyhyitä arvosteluvideoita jatkossakin. Ja mitä YouTubesta on vuokralla, niin voitte käydä itse ehkä väijymässä niitä sit, jos mä löydän jotain hyviä leffoja. Siellä on varmasti. Nyt vaan, no, niin monta hyvää pätkää sieltä on tullut kattettua, että nyt vähän sillai olisi voinut itse pikkasen enemmän jatkossa, jos on vähänkin sellainen, mikä epäilyttää kuin leffa, niin katsoa sitten jotain arvioita vaikka siitä elokuvasta. Mut joo, mä nyt en viitti enempää siitä leffasta kertoo, ettei spoilaa liikaa, mut siis niin, eikä viitti valittaakaan. Viittehän siinä mokas, kun meni tollasen käppäleffan vuokraamaan. Mut suositelkaa vaikka sit jotain hyviä leffoja mulle vuokrattavaksi. Mä tykkään katsoa kaikkia tollasia, missä on noita isoja monstereita, kaikki King Kongi, noi Pacific Rim. Nekin on ihan hauskoja missä on ne autot, mitkä taittuu kasaan joskus rekaksi ja sitten taas joskus robotiksi ja mitä ne nyt onkaan noin Transformersit ja kaikki muutkin King Kongit ja nämä Godzillat ja kaikki
sellaisia jättimonsteri-elokuvia, niitä voi suositella esimerkiksi. Kohtahan tulee sitten leffateattereihinkin se King Kongin versus Godzilla 2 vissiin. Onko se ensi vuoden puolella vai vielä joulun aikaan? No, joo, mut jee. Eli mä jään odottelemaan toivon mukaan teidän leffasuosituksia mulle katsottavaksi YouTube-vuokraamosta. Ja joo, en anna mitään makupisteitä tälle elokuvalle. Tai siis se saa 0/5. Mikään ei ole vielä saanut multa noin huonoja pisteitä ikinä. Se sai leffapisteitä 0/5 pistettä. Joo, varokaa siis, pettäkää Atlantic Rim leffa katsomatta. Olen elokuvataiteen ystävä, mutta en tollasen mikä toi oli. Niin toi oli oikeesti todella huono. No, mut sori jos kulutitte tähän arvioon 6 minuuttia omaa aikaanne. Mut kiitos jos katselit tämän videon kokonaisuudessaan. Moi!